Eli tervetuloa kaikki. Minä olen Marja ja nyt jatketaan siitä, mihin Xenian kanssa jäitte viime viikolla. Puhuitte vuokrasopimuksesta. Otetaan Mahdi vielä sisään. Ja Xenia lähetti minulle tällaisen orientaation, mistä voidaan lähteä liikkeelle, mistä voimme aloittaa. Mä kysyn vaikka ensin Gansina sinulta. Tässä on sana vuokranantaja. Vuokranantaja. Osaatko kertoa minulle, mitä tarkoittaa vuokranantaja? Hei. Hei. Vuokranantaja on joku anna sinulle vuokra ja tarvitsee sopimus. Kyllä. Laittaa oman allekirjoitus. No niin, vuokrasopimuksessa, eli mulla on tässä esimerkiksi yksi vuokrasopimus. Jos sinä vuokraat asunnon, niin siellä on aina vuokranantaja ja sopimuksessa hän antaa sinulle asunnon vuokralle. Joo. Kyllä, ja tässä allekirjoitus jo sopimuksessa tarvitaan. Minä vuokrataan. Joo, joo, eli hän antaa asunnon vuokralle sinulle. Hyvä, joo. No, entäs Anitha, kuka on vuokralainen? Moikka. Moikka. Vuokralainen on ihminen, joka asuu vuokra-asunnossa. Kyllä, eli esimerkiksi sinä, jos sinä vuokraat asunnon. Se oli hyvä selitys. Vuokralainen on ihminen, joka asuu asunnossa. No, kiitos Anitha. Asimova, sana 3 on vuokrauskohde. Vuokrauskohde. Eli täällä on sana vuokrauskohde vuokrasopimuksessa. Mitä se tarkoittaa? Mikä on vuokrauskohde? Anteeksi. Se on asunto. Se on asunto. Joo, se on asunton virallinen nimi. Kyllä, kyllä. Eli se on vuokrauskohde asunto. Eli se kohde on objekti. Eli se on se objekti, jota vuokrataan, mitä halutaan vuokrata, se kohde. Eli esimerkiksi tämä talo. Asunto. Me haluamme vuokrata sen. Hyvä, kiitos. Se oli varmaan Ramkumara, oliko? Joo, joo, on. Ramkumara no niin. On Riita opettaja. Ram. Joo, Ram. Okei, okay. Hyvä. Selvä, kiitos. No, sitten siellä on Dima. Dima, sinulle seuraava sana täällä on vuokrasuhteen kesto. Mikä tämä on? Vuokrasuhteen kesto, minä luulen, että se on aika. Esimerkiksi sinä allekirjoitit vuokrasopimuksen ja se voi olla esimerkiksi yhden vuosi. Joo, okei. Okay. Tai
erilainen aika. Joo, okei. Se voi olla yksi vuosi tai se voi olla pitkä. Siinä voi olla, että ei ole loppupäivää. Joo. Toi oli... Minä ajattelen, että tavallisesti sinä voit allekirjoittaa vuokrasopimuksen yksi vuosi. Joo, se voi olla näin. Tai sitten se voi olla minimi yksi vuosi normaalisti, mutta tavallisesti vuokran antaja haluaa, että se on pitkä se sopimus. Joo. Ei tarvitse vaihtaa aina. Joo, mutta tämä oli tosi hyvä, Dima, aika, kun sinä asut asunnossa. Eli se on kesto. Kesto. Kuinka kauan sinä asut asunnossa? Joo. Joo, kiitos. Joo, kiitos. No, sitten mun listalla täällä seuraavaksi on Irina tai Ville. Irina, asunnon käyttötarkoitus. Mitä tämä tarkoittaa? Asunnon käyttö. Moi, Irina. Asunnon käyttötarkoitus on se on, miksi sinä vuokraat asunnon? Osaatko sanoa jonkun esimerkki, mikä voisi olla vuokrasopimuksessa asunnon käyttötarkoitus? Sinun täytyy asua. Sinulla ei ole oma asuntoa. No niin, joo. Okei, eli se voi olla oma asuminen, se syy miksi. Eli sinä itse asut siellä. Mitä muita syitä voisi olla? Firma. Voi olla joku firma, joo. Kyllä, voi olla. Se on aika tavallinen, oma asunto tai sitten yritysfirma. Joo. No, ne on ehkä ne tavalliset. Joskus voi olla, että sitten sinulla on vielä alivuokralainen, eli sinä vuokraat vielä eteenpäin, mutta aika usein sopimuksessa se on kielletty. Joo, hyvä, kiitos. Kiitos, Irina. No, sitten asunnon koko, kamana. Mitä tarkoittaa asunnon koko? Joo, moi opettaja. Moi. Joo. Kuinka pitkä ja suuri? Hyvä. Joo, kuinka suuri se on? 4 metriä. Joo, kuinka monta neliömetriä se on? Joo. Kyllä. Esimerkiksi, kuinka suuri asunto voisi olla? Joo. Sano joku esimerkki. Esimerkiksi 3 huonetta ja 72 neliömetriä. 72 neliömetriä. Joo, se voisi olla 3 kolmio 72 neliöä. Kyllä. Joo, esimerkiksi. Hyvä, kiitos, Kamana. No, sitten voi olla myös järjestyssäännöt. Normaalisti asunnossa on järjestyssäännöt. Millaiset järjestyssäännöt esimerkiksi voi olla? Mä kysyn vaikka Mahdi sinulta. Haluatko Mahdi kertoa järjestyssäännöt asunnossa? Kyllä. Tiedän. On, minä tiedän, on järjestys, mutta toinen sana minä en tunnu. Mitä tarkoittaa järjestys? Järjestys on sama, mitä se liittää. Sama, jos sama, mikä on siisti joku asia, mikä järjestys on siisti joku, kaikki oma paikka. Hyvä. Kaikki on omalla
paikallaan. Joo. Järjestys ja säännöt. Sääntö ja säännöt. Tiedätkö sanan laki? Laki, joo, minä tiedän. Laki. On sääntö laki. On vähän sama kuin laki. Eli okay. Kun sinä asut asunnossa, joo. Niin siellä on säännöt, että kaikki on omalla paikallaan. Okei. Eli sinä noin olit tosi lähellä siinä tietää, mitä se tarkoittaa. Eli mitä siellä talossa täytyy tehdä, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä? Olisiko sulla joku esimerkki, mitä talossa saa tehdä tai ei saa tehdä? Ei tupakointi. Voi laittaa naulokka. Naulokko. Laite peili seinässä voi olla. Joo. Se voi olla totta, että siellä mitä saa laittaa seinälle. Joo, saa on laittaa joku oma kuva, minä en tiedä mitä, en muista sana oikein. Joo, tauluja seinälle. Joo. Entä saako yöllä juhlia paljon? Ei saa. Joo. Eli siellä voi olla talossa erilaisia sääntöjä. On. Mihin aikaan täytyy olla hiljaa? On 10. Eltana on pitää hiljaisuus. Joo. Entäs aamulla? En muista ehkä 7, jos minä... Se, joo, voi olla kello 22-7, ei saisi ihan hirveän paljon. Joo, on. Pitää meteliä, joo. Mä näytän, mä otin tässä yhden talon järjestyssäännöt. Katsotaas, ne on tuolla kuvassa. Tämä on, näkyykö täällä? Täällä on esimerkiksi tuossa, ei saa juhlia yöllä tosi paljon. Tai ei saa imuria, käytä imurilla iltana. Niin, se on varmasti se. Tässä talossa on kello 23 ja 6 välillä. Okay. Ei saa kodin koneita pitää paljon ja sitten televisio tai sitten musiikki tai juhlat. Joo. Entäs tämä, että kaikki on omalla paikallaan, niin siivous, mitä voi olla sääntöjä vielä? Roskat. Joo, roska on pitää aina, kaikki on järjestys, on paperi, on oma mikä, roskalava. Kyllä. Joo, ja mikä on lasi, pitää laittaa oma. Ja mitali on laite eri, ja sitten mikä on roska, on laite roskapönti. Roskapönti. Kyllä. Joo. Kyllä, joo. Ja tällä on krokotiilia ja lehmää täällä kuvassa. Ei saa olla sellaisia lemmikkieläimiä, joo, jotka häiritsevät. Ja sitten täällä voi olla turvallisuussääntöjä ja voi olla esimerkiksi grillaamisesta sääntöjä. Mutta nämä on sellaisia aika tavallisia järjestyssääntöjä. Sanoiko tämä järjestys? Lajittelu. Joo, lajittelu usein, hyvin usein kuuluu myös järjestyssääntöihin, että siellä täytyy lajitella. Monessa talossa täytyy lajitella. Mä avaan teille tämän dokumentin, jota me katsoimme äsken täällä takaisin. Järjestyssäännöt. Hyvä. No,
Riku on seuraava. Riku, vuokrasopimuksessa on, voi olla sana määräaikainen. Määräaikainen, mitä se tarkoittaa? Määräaikainen tarkoittaa, jos sopimus, määräaikainen sopimus, vakuutinen sopimus, tuommoisia. Joo. Kuinka kauan se kestää? Nyt mä Riku tunnen sun äänen. Tiedän, kuka Riku sä olet. Joo. Kuinka kauan se kestää? Se on hyvä. Ja. Riippuu sopimuksesta. Joskus kolme kautta, joskus joku kuusi kautta. Kyllä, riippuu sopimuksesta. Ja esimerkiksi voi olla tosi lyhyt vuokrasopimus, 3 kuukautta tai 6 kuukautta, vuosi voi olla. Mutta siinä on aina se loppupäivämäärä, joo, milloin sopimus loppuu. Joo. Joo. Hyvä, kiitos. Sitten siellä on Rose Rehan. Moi. Moi. Mitä tarkoittaa toistaiseksi voimassa oleva sopimus? Tarkoittaa aika, sopimus. Joo, ja kuinka kauan se on voimassa? Jos siinä lukee toistaiseksi, niin mikä aika on toistaiseksi? Onko se pitkä aika? Ehkä 1 vuosi. Voi olla enemmän, koska toistaiseksi tarkoittaa sitä, että se jatkuu. Eli nyt ja jatkuu, ei ole päivää. Ei ole loppupäivää. Eli jos sinun vuokrasopimuksessa, mä voin kääntää sen täältä. Jos sinun vuokrasopimuksessa on toistaiseksi voimassa oleva, se tarkoittaa, ei ole alkupäivää, ei ole loppupäivää, vaan se jatkuu. Okei. Okay. Joo. Hyvä, kiitos. Kiitos. No sit vuokrasopimuksessa on vielä, mä kysyn vaikka Tatjana ei ole vielä kommentoinut, niin Tatjana. Moi. Moi. Mitä tää tarkoittaa vuokrasopimuksen irtisanominen? Vuokrasopimuksen irtisanominen, se on asunnon irtisanominen asunnossa. Niin. Joo, eli mitä sinä teet, jos sinä irtisanot? Jos se on minun syy, että minun tavoite, minä kirjoitan vuokraajalle, vuokraantajalle. Että minä haluaisin poistua asunnosta, joo. Lopettaa sopimuksen. Eli sinä irti sanot sopimuksen. Tiedätkö, kuinka paljon on normaalisti irtisanomisaika? Voi olla 1,5 vuotta tai. Ahaa. Se on aika pitkä. Joo, mulla oli tämä asia. Joo. Ja mulla oli kirjoita sopimukselle, että irtisanomisaika 1,5 vuotta. Joo, se on tosi pitkä. Se on vähän ehkä huono, jos sinun esimerkiksi tilanne vaihtuu ja sinun täytyy 1,5 vuotta maksaa vuokraa. Mutta se riippuu, kuka kirjoittaa tämä. Jos esimerkiksi vuokraantaja kirjoittaa minulle, että hän haluaa irti sopimus,
Se on oikein hyvä minulle, koska minulla on puoli vuotta löytää uusi asunto. Kyllä, niin päin se on hyvä. Se on, hänen täytyy puoli vuotta aikaisemmin kertoa sinulle. Joo, irtisanomisaika voi olla esimerkiksi, no aika usein se on vähän lyhyempi, se voi olla 3 kuukautta. No voi. Joo, muistatko miten pitkä irtisanomisaika sinulla oli sinun puolella? Oliko sinulla myös puoli vuotta? En ymmärtänyt. Oliko sama, jos vuokranantaja irtisanoo ja jos sinä irtisanot? Oliko puoli vuotta sama sinulla ja vuokranantajalla? Oliko puoli vuotta? Joo, okei. Okay. Hyvä. Mutta voi tavallisesti nyt minun sopimuksella on 1 kuukausi. Joo. Kausi jo. Joo, se on normaalisti 1 kuukausi, jos sinä itse irtisanot tai sitten jos vuokranantaja irtisanoo tosi usein 3 kuukautta. Joo. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Ja mä katson, onko joku, joka ei vielä sanonut mitään. Ehkä kaikki sanoivat. No sitten Gansina, täällä lukee vielä, että vuokrasopimuksen irtisanominen täytyy tehdä aina kirjallisesti. Mitä se tarkoittaa? Kirjallisesti. Minä vastaan. Kyllä, voit vastata. Kirjallisesti. Se tarkoittaa. Arvaa. Mä luulen, että sä voit arvata sen, koska kirjoittaa, kirja, kirjallinen. Kuin posti. Joo, posti on ihan hyvä. Eli ei voi vain puhua. Ei voi soittaa puhelimella. Hei, minä en halua asua minun talossa enää. Ei voi vain soittaa, vaan sun täytyy kirjoittaa. Täytyy kirjoittaa ja lähettää hänelle. Niin. Se on aika usein he haluavat sen sähköpostilla tai sitten joskus ihan paperilla. Mutta sähköposti ainakin minulla on toiminut normaalisti. Mut normaalisti täytyy kirjallisesti. He haluavat dokumentin siitä. Katsotaan, mitä meillä vielä täällä on. Täällä on sitten vielä tällaista ekstra informaatiota vuokrasopimuksessa. Mikä on vuokra? Anitha, mikä on vuokra? Anitha on eikä kertaa täällä minusta, vaan mä sanoin. No niin, joo, Anitha. Anitha sanoi, ei jumala mitään, mutta hän katsoi. Eli tämä on nyt meillä on tosi taitavia puhujia täällä tänään. Ei ole ihan beginner-tason ihmisiä täällä. Joo, okei. No, Asimola. Kiitos Riku, kun autat Anithaa. Se tarkoittaa vuokrata, kun me vuokramme auto tai me vuokramme asunto. Me vuokraamme autoa tai asuntoa, kyllä. Joo. Ja mikä on se vuokra? Vuokra on... Kuinka paljon rahaa? Joo,
Just näin. Vuokra on. Kuinka paljon rahaa me täytyy maksaa kuukaudessa? Kyllä. Vuokra on se raha, paljonko me maksamme kuukaudessa. Joo. Just näin. Hyvä. Kiitos. Ja täällä vuokrasopimuksessa on vielä eräpäivä. Katsotaan, löytyykö se täältä. Tuossa on eräpäivä. Täällä on esimerkiksi joka kuukauden 5. päivä. Mitä tarkoittaa eräpäivä? Ehkä onko Dima? En ole varma, mutta minä ajattelen, että esimerkiksi jos sinun täytyy maksaa esimerkiksi kolmas päivä, joka kolmas päivä sinun täytyy maksaa vuokra-asunto. Joo. Maksat asunnosta joka kuukauden kolmas päivä esimerkiksi. Joo. Sano jotakin. Joo, ole hyvä. Kiitos. On eräänä päivä on tarkoittaa, jos minä en määrä oikein, tarkoittaa, mikä on viimeinen päivä, voi maksaa lasku. Hyvä. Viimeinen maksupäivä. Joo, se on hyvä. Viimeinen maksupäivä. Eräpäivä voi olla vuokrassa sama joka kuukausi, mutta jos sulla on mikä vaan lasku, niin se on se viimeinen päivä, milloin täytyy maksaa. Se on hyvä. Joo. No, kun sä teet vuokrasopimusta, siellä on sana pankkiyhteys. Pankkiyhteys. Irina, mitä se tarkoittaa? Moi, tämä on Moi. Will. Okei, okay, Will, on ok. Minä en varma, en tiedä, mitä se tarkoittaa. Joo, Will, katsotaas täältä. Mennään vuokrasopimukseen ja katsotaan, onko täällä ei ehkä ole tätä kohtaa. Katsotaan, onko se täällä. Tämä on esimerkki. Tässä sopimuksessa ei ole paikkaa pankkiyhteydelle. Mutta onko se tarkoittaa, että pankki on auttanut? Se liittyy pankkiin. Ja liittyy pankkiin. Joo, yhteys on sama kuin kontakti. Eli tässä mun esimerkissä ei ole pankkiyhteyttä, mutta tosi usein vuokrasopimuksessa on. Sinun täytyy kirjoittaa se pankkitilin numero, eli mihin he voivat sitten laittaa rahan, kun he lähettävät sinulle okay. rahaa takaisin. Joo. Eli esimerkiksi Suomessa se voi olla FI, vaikka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 9, jotakin. Ja sitten se voi olla vaikka, mikä pankki se voisi olla, OP tai joku. Mielenkiintoista. Joo, pankkiyhteys, eli pankkikontakti. Kiitos. Pankin numero. Joo, kiitos. Hyvä. No sitten Kamana,
Täällä on sana vuokra, vakuus, takuu, vuokra. Vuokra, vakuus tai takuu, vuokra. Joo. Esimerkiksi kun mä hakin asunto ja mä maksoin 2 kuukautta rahaa. Mm. Joo. Onko se 2 kuukautta ekstraa? Joo, ekstraa. Mm. Onko opetaja? Se on juuri näin. Se on, maksan 2 kuukautta. Ekstra suomeksi on ylimääräistä. Joo. Eli sellainen ekstra raha. Ja... Joo. Saatko sinä takaisin tämän rahan? Joo. Joo, kun mä pois sitten takaisin rahan. Joo. Kun muutan pois, saan takaisin tämän rahan. Paitsi, jos on joku probleema, siellä on ehkä, millainen probleema? Joo, sitten minun täytyy maksoin rahaa. Maksaa, jos asunto on... Jos siellä on esimerkiksi ikkuna rikki ja se ei ole normaalia elämää. Joo. Normaalisti asunto, se kuluu, siitä tulee vanha. Se ei joku, problema. Joku tapahtui siellä sitten, minun täytyy maksaa. Joo. Joo. Mä kirjoitan tähän näin, että minun täytyy maksaa, jos asunnossa on joku rikki. Ja se ei johdu normaalista elämästä. Joo. Esimerkiksi jääkaappi voi olla vanha, se voi mennä rikki. Joo. Se ei ole probleema, mutta jos esimerkiksi on joku, vaikka voi olla seinä tosi huonossa kunnossa tai vettä menee lattialle paljon, niin sitten normaalisti saat vuokravakuuden takaisin, kun muutat pois. Joo. Joo, hyvä, kiitos. Ymmärsittekö kaikki tämän? Joo. Se on ihan hyvä systeemi. Se on vähän kuin sinä laitat rahaa säästöön. Ja sitten kun muutat pois, saat takaisin. No niin. No sitten on Mahdin vuoro. Mahdi, täällä lukee, että vuokralaisen tulee tai täytyy ilmoittaa vuokranantajalle muuttuneet yhteystiedot välittömästi. Se on pitkä lause, mutta se löytyy täältä vuokrasopimuksesta. Mitä tämä Mahdi tarkoittaa? Muuttuneet yhteystiedot välittömästi. Tarkoittaa muuttua, jos tuli joku eri tila, joku joku, jos on vaihtaa joku sopimus, vuokrasopimus jotakin, jos minä ymmärrän kysymyksen noin. No joo, tai jos yhteystieto on kontaktitieto. Joo, on. Esimerkiksi puhelinnumero, sakaposti tai jotain. Joo. Vuokrana. Joo, kyllä. Että, kyllä. Ja mikä on välittömästi? Pitää ilmoittaa. Se on oikeastaan tämä, tulee ilmoittaa, pitää ilmoittaa. Mikä on välittömästi? Toinen helpompi sana on välittömästi. Välittömästi. Onko sellainen... Tarkoita se tärkeä. Joo. Tärkeä ilmoittaa. Kyllä, mutta välittömästi
onko sellainen sana kuin heti? Heti. Nopeasti. Mm. Välittömästi se on heti. Se on heti nopeasti. Eli jos sinun e-mail tai puhelinnumero vaihtuu, sinun sopimuksessa lukee, että täytyy ilmoittaa heti. Mutta minä luulen, minä lukee väärin. Minä luulen, on ota, anteeksi. Ja? Minä lukee, ootanpa. Älyttömä. Minä lukee noin älyttömä väärin. Minä älyttömästi, okei. Okay. Joo, se on vähän joo. Toinen asia. Joo. Joo, minä luulen, että tämä tuli mielestä. No niin, joo, no hyvä, kun huomasit. Mm. Joo. No sitten, kiitoksia. En ole varma, onko Olgan vuoro, mutta kysyn Olgalta, mitä tarkoittaa lämmityskustannukset? Lämmityskustannukset... Minä en varma. Ehkä se on sähkölasku ja vesilasku. Sinun täytyy maksaa rahaa. Joo. Joo, toi sähkölasku usein on juuri toi lämmitys. Eli että on lämmin kotona. Onko sinulla sähkölämmitys sinun kodissa? Mm-hmm. Voi olla. Minulla ei ole sähkölämmitys. Mikä lämmitys sinun kodissa on? Minulla on vesilämmitys. Okei, se on sellainen patteri, jossa kiertää vesi. Joo, kyllä. Se on, puhutaan usein keskuslämmitys. Mm-hmm. Keskuslämmitys. Joo, sit voi olla maalämpö, voi olla puu, voi olla aurinkosähkö. Mm-hmm. Mitäs muuta voi olla? Voi olla kaukolämpö, voi olla eri systeemejä. Joskus se on vuokran sisällä. Joskus vuokra sisältää lämmityksen, mutta joskus sinun lämmitys voi olla sähkölaskussa esimerkiksi. Hyvä, joo. Ja sitten täällä on vuokralaisen tulee solmia sähkön toimitussopimus alkamispäivästä lähtien. Eli mitähän, tämä on taas vaikea lause. Riku varmasti osaa kääntää sen meille. Mitä tämä tarkoittaa? Täytyy solmia sähkön toimitussopimus. Solmi tarkoittaa sopimus tehdään. Niin, tehdään sopimus. Eli se solmia on vähän niin kuin, jos mulla on tässä johto, mä teen solmun. Mä solmin tämän, niin se tarkoittaa sitä, että tekee sähkösopimuksen niin kuin sä sanoit. Eli vuokralaisen täytyy tehdä sähkösopimus. Hyvä. Okei. Nyt me katsottiin kaikki sanat, jotka Xenia meille lähetti. Ja voidaan vielä katsoa, tässä on esimerkki. Tämä on yksi vuokrasopimus, eli täällä on näitä, tuossa muuten oli tuo pankki, eli meillä oli sana pankkiyhteys, niin tässä on vain pankki.
täällä on sanoja. Haluatko kysyä jotakin vielä vai voitko tehdä vuokrasopimuksen? Onko täällä joku, mitä haluat vielä tietää? Opettaja, mitä on vakuuden palautus ajankohta? Joo, vakuuden palautusajankohta. Oliko se täällä? Joo, se on joo, keskellä, sivun keskellä nyt. Vakuuden, joo. Tuossa on vakuuden. Vähän alle. Joo, se on. Tuolla, jo. Niin se on siellä. Hyvä. Mä laitan sen vähän isommaksi, niin näette. Eli tässä lukee, että vuokravakuus palautetaan 2 viikon kuluessa vuokrasopimuksen päättymisestä. Pitkä lause taas. Palauttaa. Tiedätkö, mitä tarkoittaa palauttaa? Joo. Eli nyt sinä irtisanot sopimuksen. Ja sinä maksoit esimerkiksi 2 kuukautta vuokravakuutta ennen kuin muutit asuntoon. Ja ajankohta. Mikä voisi olla ajankohta? 2 viikon kuluttua. Joo, eli se aika 2 viikon kuluttua. Eli mitä sinä saat, kun sinun vuokrasopimus loppuu? Mitä sinä saat 2 viikkoa myöhemmin? Okei. Mikä raha se on? Muistatko nimen? Takuvuokra. Niin. Joo. Eli kun sinä muutat pois vanhasta asunnosta, niin tämä on se aika, milloin vuokran antajan täytyy laittaa sinun pankkitilille se vakuus takaisin. Joo, kiitos. Joo, hyvä kysymys. Kiitos paljon kysymyksestä. Joo, täällä on tämä sana välittömästi, immediately. Se on ihan hyvä sana tietää. Joo. Minä kiitän kaikkia. Olipa mukava, teitä on tosi monta täällä tänään pääsiäispäivänä. Toivotan teille kaikille oikein hyvää pääsiäistä ja mukavaa viikonloppua. Vielä viikonloppu jatkuu. Kiitos samoin. Kiitos paljon. Kiitos. Hei. Voi kysyä yksi kysymys. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.